oot piilokameras! Sauli luulee tulevansa ystäväteemaisen talkshown kuvauksiin, jonka juonan tietenkin minä. Siis eikö teillä ollut sitten mitään juttua? Mitä? Mä oon siis niin ylpeä susta. Hei. Tässä showssa julkkisystävät kertovat toisistaan tarinoita. Joten mulla on tässä apuna Saulin ystävä, näyttelijä, kirjailija Crystal Snow. Nyt me ollaan Saaran ystäväkirjaprankin lavasteissa. Tässä meillä on skriini, johon tulee sitaatteja, lainauksia, kuvia Saulin julkkisystäviltä. Ja nehän on kaikki sitten aivan puuta heinää. Ihanaa! Hei, ihana olla täällä. Siis miten ihanan näköistä täällä. Eiks ole? Joo. Aivan ihana, että just sinä olet täällä tänään. Sauli, mä ihailen tosi paljon sun sellaista jalat maassa -asennetta, että sä suhtaudut asioihin tosi reippaasti ja helposti ja ihanasti, kiitos siitä. Ja itse asiassa Crystal sanoi susta, että hän on avoin seksuaalisuudestaan, mikä on hänessä ihailtava piirre. Hän tekee rohkeasti kaupallisia yhteistyötä myös seksivälineiden saralla. Ei. Toi on pyykki mun. Nyt on joku harkkari kyllä, en tiedä. Hei, tässä ohjelman seuraavassa osuudessa Crystalilla on sulle yllätys. Mikä? Apua. Tästä mä rupean itkeä. Mitä? No. Hei, tää on siis ihan, tää on tosi ihana juttu. Noni. Mä rakastan kuulla kaikkia tarinoita susta. Mm. Niin tota, mun on spessu vieras sulle, joka sä varmaan tunnistat. Missä? Hei Sauli, mä oon siis niin ylpeä susta. Hei. Siis niin, menee kylmät väreet. Siis me ollaan etsitty tää henkilö sulle. Sauli, please, esittele. Kerro meille, kuka hän on. Siis nyt mä en edes tänne. Et sä muista? Et sä muista mua? Mitä? On sun alastelta. Alastelta? Niin. Joo. Ei herraista, että eihän mä muistan. En mä, et tiedätkö, siitä on niin kauan aikaa. On. Joo. Onhan sitä. Joo, joo. No. Hei. Mä tässä ohjelmassa teen laulun jokaisesta mun vierasta. Oho, vähän upeeta. Kyllä. Ja nyt mä esitän sulle kappale, jonka mä oon tehnyt siis sua varten. Ja hei Sauli, mulla on asiaa! Katso Sauli kameraan! Pränkki! Tää on pränkki! Tässä prankissa me huiputetaan Suomen yhtään menestyksekkäintä ja arvostetuinta koripalloilijaa Petteri Koposta. Herra jes! Me heitellään Petteriä huumoripalloilla. Ikään kuin siihen ne lokit on niin kuin se halu ja himo. Ja toivotaan, että tästä tulee 3 pisteen kori. Ilo saada sut tänne. Hei, tämä on ihan mahtavaa. Niin. Siis Helsingin kaupungin kulttuuri- ja urheilulautakunta. Ja. Niin on luonut tämmösen kampiksen, jossa halutaan kunnioittaa menestyksekkäitä kotimaisia urheilijoita. Ja. Käydäänkö me vaan nyt läpi nää? Vaan. Ihan kaikki rohkeasti, niin katsotaan. Mä oon itse tehnyt nää leiskat tähän. Okei. Mitä sä, Vesku, pidät? No tää on kyllä jo, meneekö toi yli talon, minkä, mitäs noi, onks toi kakkaaks toi? Ei, kun se on siellä on kato lokkeja, jotka niinku lokit silleen tiivistää sitä eläimellisyyttä ikään kuin siihen, ne lokit on niinku se halu ja himo ja nappaa ja pallon nappaa. Mä just sain tietää, että meidän noi tyypit on saanut sen raaka kipsi valuu patsaan. Älä. Joo, niin ne vois tuoda siis sen tänne, joo. Siis tää on ihan raaka versio. Patsas on valmiin. Okei, Janna, tuokaa vaan sisään. Okei. Siis tää on tosi hieno. No niin. Just. Mä oon tosi ylpeä tästä. Me suunniteltiin tätä pitkään. Tässä on sulle suuri paljastus. Ja tämä oli Saara Aalto pränkkää Suomea! Hyvä. Päivän pränkin pääkätyrit ovat siis Ansku ja Elina, jotka ovat kutsuneet läheisensä ja ystävänsä hääjuhlaansa. Kyseessä eivät ole kuitenkaan oikeat häät, vaan juhla on alusta loppuun meidän lavastamamme. Ennen kuin mennään itse vihkilupaukseen,
Niin Elina on toivonut, että Anna-Liisalle luettaisi runo. Kellä se oli se? Herra jestas. Vain ne, jotka rakastavat. Mieletöntä. Tämä oli kuin sellainen pitkä liuku tankoa pitkin alas. Ei tietenkään mitään muuta voisi maailmanmestaritasolla odottaakaan. No niin, tässä. Anna-Liisa, ole hyvä. En mä pysty. Mä ootan. Mitä ihmettä? Okei. Meillä olisi teille vähän kerrottavaa. Erityisesti teille, Oona ja Oskari. Te olette mukana! Sairaalta prekkää Suomea! Tämänkertainen pränkkimme on aikamoinen aivopähkinä. Jukka luulee, että me kuvataan ohjelmaa nimeltä Rakastan sua, mutta... Tässä parisuhde, rakkaus, itsensä ylittämisohjelmassa Jukka haastaa kaikesta tietämättömän vaimonsa Chachin ylittämään itsensä huikealla sirkustempulla. Ja samaan aikaan Chachi ja me pränkkäämmekin Jukkaa. Ja Chachin stuntti on... Ilma-akrobaatti Laura Manninen. Tätä pränkkiä ei ole tehty helpoksi. Tarkoitus on nimittäin saada Jukka hämmästymään, kun sirkustempuissa täysin kokematon Chachi tekee päätä huimaavan ilma-akrobatiatempun. The plan is we learn some tricks, okay. But in the end it's gonna be Laura, yeah, doing the real thing. Okay. No niin, tässä on meidän tää piilopäkkäri. Upeeta. Kohta päästään tästä screeniltä katsomaan vähän Chachin treenejä. Kuinka paljon sua jännittää Chachin puolesta? Kyllä mua ihan rehellisesti jännittää. Let's try one more time. Hold on. I gotta go down. It's okay. I think my hands are a little tired right now. Yeah. Pistinköhän liian pahaan paikkaan. Ready? I'm ready. Good luck. Thank you. Oh my god! That looks really dangerous. I'm glad it wasn't. Wow. Tämä viidakkoteemainen pakohuonepeli on rakennettu vain ja ainoastaan tätä pränkkiä varten. Ja tässä pränkissä Juho siis tuodaan pakohuonepeliin, jossa kaikki tehtävät ovat vähän outoja. Täällä ollaan viidakossa. Viidakossa. Leijona, apina, taiga. Let's get it! Let's get it on! Siis mikä tähän on joku ratansaliivasta? Mä pitää laittaa näitä väräjän perusteella vaan nää niin. Tossa on 9. 5. Onks niinku 431? Luulis. Kertaa 134. Nyt sitten niitä matikkan tunteja. 431. Laskin ne ylemmät jo yhteen. Siis laskitko se tulee... Joo, mä lasken koko ajan päässä. Mun mielestä se alkaa nelosella. Neljä. Se voi vähän niinku ajatella allekkaan laskua. Päässä se on 4000. Se oikea vastaus on 4125. 4125. Neljä. Me tarvitaan nelinumeroinen lukko. Hei. Tsekkis. 906. 06. Siis oho, mitä? Mä oon liekkeissä. Onks sä käynyt koskaan pelaa näitä ennen? Kerran. Okay. 9 kaijun tehtävä. Apina suorittaa tämän. Muut ottavat desibelimittarin ja ohjelapun. Meillä on täällä eläimiä täällä lapussa. Sun pitää onnistua ääntelemään samalla taajuudella kuin kuvan eläin. Korilla! Se pitää saa tänne oikein. Kira. Ei mitään haju.
Keksi! Äkkiä. Sairaalta pränkkää Suomea! Oh my god! Oh my god! Tämän pränkin kohteena on ohjelman juontaja itse, eli Saara Aalto. Saara luulee osallistuvansa Prime-videon uuden gameshown Bojoingin kuvauksiin. Mutta vähänpä hän tietää, että tämä on täysin keksitty gameshow. Sitten ei muuta kuin aloitetaan. Mitä me tehdään? Pelataan! Tässä tulee nyt ensimmäinen virallinen kysymys. Sampo tai Saara, kumpi painaa teistä nappia ensimmäisenä ja tietää vielä siihen päälle oikean vastauksen, voittaa tämän kyseisen kategorian? Täältä tulee kysymys. Missä on kengurun pussi? Painoitko sä? Sä painoit. En mä painoin. Joo, se oli Saara painoi ensin. Joo. Okay. Oli ihan millisekunnin. Mä en koskenut hukkaa tätä ruutua. Jos olet sitä mieltä, että se on itse asiassa matalampi, niin menet kyykkyyn. Jos olet sitä mieltä, että se on korkeampi, niin kädet ylös ja voi vaikka vähän pompatakin siihen päälle. Okay. Se alkaa nyt. Onko näsinneula korkeampi kuin Puijon torni? Onko Eiffel-torni korkeampi kuin Shanghai Tower? Onko Helsingin majakka korkeampi kuin Loimaan viitevarasto? Onko Burj Khalifa korkeampi kuin Turun tuomiokirkko? Onko Kallion kirkko korkeampi kuin Martin kirkko Turussa? Onko New York Empire State Building korkeampi kuin Chrysler Building? Onko Keskiporin kirkko korkeampi kuin Järvenpään Tupalan kulma? Ja siinä kuulkaa, hyvät ystävät, aika. Ja luulen, nyt tarkistetaan nauhalta, että mikä oikein on meidän tulos. Mä näin, kun sä menit kyykkyyn. Kumpi sai enemmän oikein? Saara! Oikeesti! Hei. Valitettavasti viime kerran voittaja Kogi. Sinun matkasi päättyy tähän. Tässä kohtaa on enää yksi kysymys jäljellä teidän ja jatkoon pääsemisen välillä. Kumpi teistä vastaa oikein, pääsee kilpailemaan siitä, että voisitko sinä tai sinä olla Suomen ensimmäinen Bojoing. Se, kumpi teistä huutaa vastauksen nopeammin, voittaa. Kysymys tulee tässä. Kummalla teistä on piilokamera-ohjelma ja minkä niminen? Saara Aalto, pränkkää Suomea! Sä oot piilokamerassa!